Meillä on viime päivät ollut tosi kova pakkanen, jonkun 30 ja 20 pakkasasteen välillä suunnilleen. Kävi kyllä pari kertaa yli 30kin, mutta siis tänään on -7 ja se tuntuu melkein kuin olisi lämmintä. Pojatkin kun lähti aamulla kouluun, niin sanoi, että tuntuu melkein siltä, että ei tarvitsisi edes takkia, koska oli jo tottunut siihen kovaan pakkaseen. Ja huomaa nyt meillä sisälläkin, me ollaan koko ajan lämmitetty takkoja, niin kun on nyt -7, niin huomaa, että on paljon lämpimämpi. Että kaikkina aamuina, tai aamut on varsinkin kylmiä, kaikkina aamuina kun mä oon herännyt, niin mä oon laittanut heti villahousua ja villasukkia ja villapaitaa päälle ennen kuin sieltä pystyy nousta edes ylös sieltä sängystä. Mutta tänä aamuna ei tuntunut siltä, että pystyy, kyllä mulla villasukat tänäänkin on, mutta pystyy nousemaan jo niin kuin ilman, että käärityy hirveisiin villavaatteisiin, että on kyllä paljon lämpimämpi. Mutta ei tässä nyt oli vaan, että olisiko se ollut nyt 3-4 päivää, käy plussallakin. Mutta sitten taas tulee pakkanen, mistä mä kyllä tykkään, koska mä nautin niin tästä talvesta, kun tää on oikeasti kunnon talvi, että on paljon lunta ja on pakkasta. En valita. Mun pitää näyttää yksi mun kalleimpia aarteita, kun Huuko teki mulle puukulhon. Tää on mun mielestä tosi kaunis. Se on itse liimas puupalikoita tai jotain paloja yhteen ja sit se kaiversen ja on käsitellyt sen ja hionnut ja musta on tosi upea. Vaikka on vasta tammikuu, niin mä oon niin iloinen, koska mä pääsen suunnittelemaan nytten, että mitä kaikkea mä kasvataan meidän pihamaalla. Ja siis kasvihuoneessa. Meillähän oli viime vuonna ensimmäinen vuosi, kun meillä oli kasvihuone. Niin nyt kun mä oon kerran siellä kasvattanut, mä vähän tiedän, että kuinka paljon ne vie tilaa sit, kun ne kasvaa isoksi. Ja on paljon helpompi tänä vuonna suunnitella, mitä kaikkea sinne laittaa tarvii. Ja viime vuonna mulla oli siellä aika paljon tomaattia. Kaikki tuli oikeastaan käytettyä, koska mä tein niistä sitten kastikkeita pakkaseen. Mutta ei tarvii ehkä ihan niin paljon olla. Ja toinen, mitä mä haluan muuttaa, mulla oli kesäkurpitsat kasvihuoneessa, niin ne mä siirrän avomaalle, koska ne vie tosi paljon tilaa. Ja niitä ei tarvii olla edes. Mulla oli kaksi kasvia ja mulla tuli satoa ihan yli omien tarpeiden. Että kun se ei kuulu meidän päivittäiseen ruokavalioon, niin sitä tuli tosi paljon, ihan niin kauan kunnes tuli pakkaset, niin se teki uusia ja sai sieltä satoa. Mutta enemmän mä tarviin nyt semmosia ihan tavallisia salattia, rukolaa, persiljaa, pinaattia, kevätsipulia. Ja sit mä haluan tätä vihannessinappia. Tää oli mulle viime vuonna uusi tuttavuus. Mä ensin viljelin sitä siinä vesiviljelmässä sisällä ennen kuin oli niin, että sä et salli, että voi siirtää ulos. Sitten mä siirsin ne ulos siitä vesiviljelmästä ja pistin pari maahan. Ja se teki tosi hyvin satoa ja oli tosi hyvä. Se on vähän niin kuin pinaatin kaltainen, mutta sitten kuitenkin semmoinen salaattilehtimäinen. Mutta sitä voi käyttää samalla lailla kuin pinaattia niin kuin lämpimisruissa ja silleen. Mutta leivän päällä salaatissa se oli tosi hyvä. Ja sitten aina kun siitä otti lehtiä, niin se teki uusia. Eli se oli tosi runsassatoinen ja suht nopea kasvunen. Niin tätä mä haluan lisää. Mulla on tässä jonkun verran, paljonkohan täällä olisi, 2-3 siementä menee per kasvi, ja täällä on ehkä joku, olisikohan tässä 10. Niin näitä mun pitää ottaa muutama paketti lisää, koska oho, mun maakurni, koska nämä oli tosi, tosi hyviä. Mullakaan tulee jo nälkä. Ja sitten purjosipulia, sitäkin mä haluan, ja kevätsipulia. Sitä menee tosi paljon, kaikki ruohosipuli ja kevätsipuli, kun sitä voi laittaa niin moneen, niin sitä mulla oli aivan liian vähän. Sekinhan on niin kuin leikkaa alas, niin se tekee uutta, mutta silti mulla oli ihan liian vähän sitä. Ja sit mä olin laittanut vielä niin, että kun mä olin laittanut ne tomaatit kasvaa sille yhdelle seinustalle, niin siihen etualalle mä olin laittanut persiljaa, salaattia ja ruohosipulia, mutta tomaatit kasvoi niin isoksi, että ne varjosti sitten ne, mitä mä olin laittanut siihen etualalle, että niissä sai vaan alkuun satoa, kun sitten tomaatit valtas sen istutuspenkin. Nyt mä en laita ihan niin paljon ja niin tiheesti, koska olen oppinut tässä ehkä jotakin toivottavasti. Ja varmaan joka vuosi opin jotain uutta.